Lelen. Jo, ei me lähdetä mihinkään. Onhan siellä on Lelen. Pappa filmasi vaan ja sen takia tuli. Filmasitko sä sen siksakia? Se oli niin pitkä. Se olisi ollut kiva. Kato, kun se lentää räkä. Good doggy. Good dog. Mä itse... Ei sun tarvitse lähteä sinne. Tässä on varjo, sä hyvä on.